Hyvää alkanutta vuotta kirjallisuuden ystävät Käpylässä ja muualla. Tämä on Käpylän kirjastoyhdistyksen 20. toimintavuosi ja alkaa valitettavasti jälleen tämmöisen pandemian vallassa. Nauhoitamme nytten esitykset, joihin ei yleisöä pääse. Ja tämä on näistä ensimmäinen. Meillä on tänään vieraana Risto Ahti, runoilija, joka on nykyisin myös käpyläläinen. Niin, milloin sä muutit muuten Käpylään? Viime huhtikuun alussa. No niin, tuore käpyläläinen, no, mutta sun on hyvä muistaa, että sä voit lähteä Käpylästä, mutta Käpylä ei koskaan lähde sinusta. No, yksi asia, mikä täällä hämmästytti, on kyllä nuo metsät ja sitten nuo uskomattomat talot tuossa pohjoisin täällä. Kyllä, ja pikkuhiljaa se Käpylä-henkikin tulee lähemmäs ja lähemmäs sinua. Niin, Risto, sä olet kirjoittanut yli 20 runokokoelmaa, radio-ohjelmia, esseitä, kritiikkejä, artikkeleita ja tehnyt myös paljon suomennoksia. Olet kotoisin tuolta Keski-Hämeestä, eikö niin? Tai onko se Etelä-Häme? Päijät-Hämeestä. Ja olet opiskellut sitten Lahden Kannaksen yhteislyseossa. Kyllä. Ja sen jälkeen yliopistoissa kirjallisuutta, kasvatustieteitä ja englannin kieltä. Ja ilmeisesti sun käännöstoimintas on sitten nimenomaan englanti-suomi, eikö näin pääosin ole? Pääosin, joo. Joo. Hyvä. Sun ensimmäinen runokokoelma, Talvi on harha, julkaistiin 1967. Teosta on luonnehdittu anarkistiseksi ja paljaaksi. Tuukka Kangasluoma kirjoitti Hesarissa 7. heinäkuuta 1967 tästä teoksesta näin. Nyt kun runon vanhojen mekanismien väistyttyä, eräät lyriikkaamme uusista suuntauksista ovat jälleen ajautumassa kielen ritualisoitumiseen, tuntuu miellyttävältä tavata esikoisteos, joka on suoraa ja avointa puhetta kokemusten myötä ja hengityksen rytmissä. Joo, kyllä. Miten sinusta tuli runoilija? Jaa, no se on oikeastaan semmoinen asia, että 16-vuotiaana tajusin, että minusta ei tule mitään muuta. Taikka oikeastaan mitään. Siis kirjoittaminen, laulaminen, maalaaminen, kaikki oli mulle tärkeämpää kuin mikään ammattiajatus. Että mä en voinut oikeastaan kuvitella itselleni ammattia ollenkaan. Ja sitten lukiossa tutustuin Eeva-Liisa Mannerin ja Paavo Haavikon tapaan kirjoittaa. Ja voi sanoa, että Eeva-Liisa Mannerin semmoinen kirja kuin Kävelymusiikkia pienille virtahevoille oli mulle ihan ratkaiseva. Et se oli siinä määrin vapaata ja mielikuvituksen täyttämää ja sekä älyllistä, tunteellista että aistista. Et mä hurmaannuin siihen ihan täysin ja mun oli hirveän helppo kirjoittaa sen jälkeen, kun mä sen lukiossa näin. Sen kirjan. Eli sulla on osunut polulle tämmöinen ratkaiseva hetki todellakin. Joo. Sut on palkittu runsaasti. Lahden kaupungin kirjallisuuspalkinto, Tampereen kaupungin kirjallisuuspalkinto on tullut 4. On kääntäjäpalkintoja, on kirjallisuuden valtion palkinto parikin kertaa. Ja Eino Leino-palkinto, joka on varmaankin ollut hyvin tärkeä vuonna 1994. Ja tässä perusteet siihen. Risto Ahti on upottanut hauskalla tavalla filosofian ja mystiikan suomalaiseen runoperinteeseen. Hän kehittelee lyyristä käsitteistöä, avaa reitin roolien tuolle puolen ja pureutuu kielen, yksilön ja maailman perustuksiin. Näin hän luo edellytykset maailmankuvalle kuitenkaan häivyttämättä kuvaamaansa maailman erityisyyttä.
Tätä tunnustuksen antajat pitävät merkittävänä tekona aikana, jolloin todellisuudesta ei ole jäljellä kuin sujuvia yleistyksiä. Joo, se matka filosofiasta sormenpäähän on aika rankka. Ja siihen tarvitaan kyllä ihan perus filosofisia ajatuksia. Kyllä mä luulen, että ihminen syntyy kuitenkin siitä nimenomaan näin korkeasta ja näin laajasta kaaresta, että täytyy se filosofia ylläpitää ja sitten täytyy olla täällä. Että jollakin tavalla täytyy jalka saada maahan naulattua, ettei lentele ympäriinsä. Niin, sä sanoit jo, että sun esikuva ennen muuta oli Manner. Joo. Onko näitä muita? No, kauhean sodan mä kävin tuossa 60-luvun puolen välin jälkeen, taikka siinä tienoilla tuon William Blakein kanssa. Et mä ostin sen kirjan ja revin sen. Ja sit mä ostin sen uudelleen ja poltin sen. Ja kolmannella kerralla mä kirjoitin sen täyteen. Ja sillä tavalla todellakin voi sanoa, että mä söin sen Blakein itseeni. Ja myöskin suomen sitten, ja se on julkaistu. Olen suomentanut aika paljon, joo. Mutta tämä kaikki Blake, mitä mä silloin käsittelin, niin oli Tuomas Anhavan tämä Taivaan ja helvetin avioliitto. Ja varmaan on pohjustanut mun taidekäsitystä hyvinkin ratkaisevasti. Mä vielä mainitsen muutaman palkinnon, minkä olet saanut, ja sen jälkeen jätän näyttämön sinulle. Eli Runebergin palkinto Kukko Tuunkiolla kokoelmasta Pro Finlandia 2003, taiteilijaprofessuuri 2004, sitten Suomen kirjailijaliiton tunnustuspalkinto, ja sut on myöskin promovoitu Tampereen yliopiston kunniatohtoriksi. Hienoja tunnustuksia, mutta nyt jätän näyttämön sinulle. Saatan huudella tuolta välillä kysymyksiä. No, se olisi mukava. Kyllä, joo. Todellakin tuo lista näistä tunnustuksista on huomattava, mutta pikkusen on semmoinen olo noissa aina ollut kuin tuolla Groucho Marxilla, että tuntuu niin kuin niiden palkintojen arvo väheni siksi, että minulle niitä on nyt. Mutta se on varmaan tuolta sekä lahtelaisuutta että myöskin sitä 40-luvun kasvatusta. Että se näihin asioihin suhtautuu sillä tavalla. Mutta tuossa kun kysyit sitä, miten minusta tuli runoilija, niin ratkaisevampaa paljon kuin tämä oma päätös, joka tietysti vaikutti sillä tavalla että juuri mikään yritys yliopistossa ei tuottanut kovin pitkää tulosta, samoin kuin joku arkkitehtiosasto tai mikään muukaan, että tuli esteitä eteen, niin mä luulen, että ne oli tämän sisäisen päätöksen seurausta, että mikään muu ei tyydyttänyt kuin se, mitä oli silloin nuorena kokenut ja päättänyt. Mutta itse tämä kirjoittaminen, niin siitä voi sanoa, että se ei ole niin helppoa kuin monesti ajatellaan. Se prosessi, mitä 60-luvun puolessa välissä kävin läpi, oli aika ankara. Mä kirjoitin hirveän paljon ja laitoin tekstejä kustantajalle, ja mulla oli sikäli hyvä onni, että mun ensimmäinen kustantajani oli ehkä merkittävin 60-70-80-luvun kustantajista, Ville Viiksteen. Hän oli silloin Gummeruksella ja mä olin Jyväskylässä, ja mä laitoin varmaan 10 käsikirjoitusta Gummerukselle. Ja sitten Ville kumppaneineen kutsui mut
ravintolaan kabinettiin, ja kun hän kutsui, niin mä ajattelin, että okei, nyt sitten allekirjoitetaan sopimusta jotain. Mutta siellä Ville tekikin nyrkkeilijän tempun. Vuoron perään nämä ihmiset haukkui ne runot lyttyyn. Ja mä olin silloin semmoinen hippi, ja he olivat kaikki tummissa puvuissa, valkoiset kaulukset, oikein herroja. Ja mä sitten kuunneltuani sitä parikymmentä minuuttia, niin tunsin tulleeni tyrmätyksi ja lähdin sieltä. Ja sanoin itselleni, että hyvä on, että nyt minä kirjoitan sitten niin kuin itse haluan. Ja tämä oli kyllä aika hurja, siis se että tämä mylly itse asiassa niin vasta herätti mut. Ja se, että Ville tajusi tämän, niin oli kyllä hämmästyttävä suoritus. Ja silloin mä ehkä ensimmäisen kerran tajusin, että maailma on totta. Ja että minä olen täällä ja mä kirjoitan. Ja se kirjoittaminen kuuluu mulle ja mä teen sen niin kuin itse haluan. Eikä siinä mennyt kuin muutama kuukausi, kun mulla oli muistaakseni noin 300 runoa. Ja Tuomas Anhava julkaisi heti Parnassossa ja Ville sanoi, että nyt tehdään sopimus. Ja että siihen tuli oikein tämmöinen kirjoittamisen vimma sitten, kun mä tajusin, että tässä on niin kuin tosi kysymyksessä. Ja mä luulen muuten ylimalkaan, kun ajatellaan jotain urheilua tai taidetta, niin näitä tyrmääjiä on liian vähän. Nämä on kaikki itseen liittyvä toiminta on tavattoman vaativaa ja se vaatii nimenomaan tämän oman totuuden tunnustamista ja sitä, että kaikki on itsestä kiinni. No sitten seuraava vaihe oli se, että julkaisenko vai en. Koska mä tajusin, että sitten jos mä julkaisen, niin sitten mä olen alasti ihmisten edessä. Ja mä kuljin Jyväskylässä aika pitkään hakaten sitä käsikirjoitusnippua käsissäni ja mietin, että lähdenkö vai en. Ja sitten välittömästi olikin helpotus, kun se kokoelma ilmestyi, niin mä kuljin Jyväskylässä ja tuli ihmiset vastaan ja mä menin yhteen kahvilaan ja siellä oli tytöllä oli mun runokirja kädessä. Ja mä menin sen viereen ja sanoin, että saasko tähän istua. Niin se tyttö sanoi mulle, että älä häiritse minua, minulla on hyvä runokirja. Sillä hetkellä mä myöskin tajusin sen, että tämä ei ole läheskään niin vaarallista kuin mä luulin. Ja se oli se toinen tämmöinen vapauttava tekijä. No tästä oikeastaan oli helppo jatkaa sen takia, että se kirja sai hyvin positiivisen palautteen ja ehkä mä ensimmäisen kerran myöskin tajusin sen, joka sitten pikkuhiljaa on tullut mulle sekä opetustyössä että kaikessa muussa ilmiselväksi, on se, että kauneus ei ole lähtökohta, vaan se on kahden elementin tulos, vapauden ja totuuden. Silloin kun nämä kaksi elementtiä kohtaa toisensa, niin kauneus on itsestään selvä. Ja se, että sitä kauneutta ei itse tahdo suvaita tai hyväksyä, on ehkä ihmisen suurin ongelma. Se, että se minäkin rakastin Aleksis Kiveä ihan hirveästi ja kuljin metsässä niitä runoja lukien ja laulaen. Niin kun mä yritin kirjoittaa niin kuin Aleksis Kivi, niin mä kirjoitin huonosti. Sitten kun mä rupesin kirjoittamaan niin kuin minä kirjoitan, niin mun mielestäni mä kirjoitin rumasti. Ja kesti hyvin kauan ennen kuin mä huomasin, että ei niin olekaan. Että se mikä elää on kaunista. Ja se eläminen taas perustuu totuuteen ja vapauteen.
Mutta jos nämä hyväksyy itselleen, niin silloin se pikkuhiljaa myöskin ymmärtää sen oman kauneutensa. Mä luulen myöskin sen, että tämmöiset seikat on nykyihmiselle sekä naisille että myöskin miehille jo aika suuri ongelma, että se kauneus otetaan ensimmäiseksi lähtökohdaksi, eikä suinkaan näitä kahta, jotka on paljon tärkeämpiä. Mua huvitti, koska yksi kerta, kun mä kirjoitin mielestäni aika osuvasti tästä kauneusihanteista, oli yksi runo, joka päättyi sillä tavalla, että naiset etsi jotain kauneutta, mutta itse asiassa hyvällä tuulella purjeet pullistuu. Että se sisäinen on se ratkaiseva, eikä mikään ulkoinen. Kun mä tämän opin hyväksymään, niin sitten pikkuhiljaa yhä enemmän se vapauden ja totuuden ensisijaisuus johti myöskin siihen, että mä ymmärsin oman kauneuteni, oman runouteni kauneuden. Ja hämmästelen sitä vieläkin, että mitä se nyt oot tehnyt muutamia hyviä runoja, mistä se johtuu. Tämmönen on tää syntyhistoria oikeastaan aika pitkälti. Että. Vaatimattomuus kaunistaa. No, kyllähän se siis siihen samaan tähän syntyhistoriaan liittyy myöskin se, että se ensimmäinen kokoelma on Alpo Jaakolan kuvittama. Ja kun mä kohtasin Alpo Jaakolan, niin Alpo otti esiin William Blakein Taivaan ja helvetin avioliiton ja sanoi, että Risto, tässä on koko taide. Ja mä sanoin, että niin, kyllä minä sen tiedän. Että se oli myös semmoinen hyvin, hyvin vapauttava kokemus, koska ihminen tarvii, ei se vaikka kuinka olisi tosissaan ja vapaa, niin tarvii vaaliheimolaisuutta, tarvii samankaltaisuutta, tarvii tämmöisen oman luovuuden perheen. Ja myöskin sitten sellaista tukea, jota mulle myöhemmin antoi muun muassa Eila Kostamo, joka tykästyi mun runoihini. Vielä yksi semmoinen anekdootti, tähän on oikein hyvä sanoa, että se Ville Viksteinin julmuus, niin se ei loppunut ihan heti. Että sitten vasta kun mä olin saanut toisen valtion palkinnon, niin Ville ensimmäisen kerran sanoi muutaman positiivisen sanan. Ja ne positiiviset sanat oli tämmöisiä, kun Risto, minä jo luulin, ettei sinusta tule mitään. Se on aika kiva kuva tästä miehestä. Mä voisin oikeastaan lukea ensimmäisen kokoelman yhden varsin näyttävän, siis esimerkkinä oikein hyvän siitä, minkälainen mun tilanteeni oli. Ja tämä oikeastaan, tämä runo, mä voisin vieläkin sen kirjoittaa ja hämmästyy aina siitä, että miten yhtenäinen tämä on sitten tämä. Mä luulen, että ihminen on niin ainutlaatuinen, että kun se pääsee siihen itsensä käsiksi, niin se pääsee myöskin muuttumattomaan samaan käsiksi. Ihoni, teen siitä maan pinnan, jota kaikki kävelevät. Silmän, korvan ja suun lammikot, talot ja kaivosaukot, sade ja juuret. Minuun kaivetaan ihmisen hauta ja myyrän kolo
ja uuden liiketalon perustat, sydämeni kulta ja timantti, vereni öljy, rakkauteni, ihoni, siitä kuulen askeleet, minulla kävelevät kaikki. Ja nyt kun mä olen sitä myöhemmin katsellut, niin siinä kyllä aika paljon kuvastuu koko mun elämäni sillä tavalla, että eläminen on mulle ollut sekä opettamista että kirjoittamista ja yhteyden etsimistä yhteen ja samaan ihmisyyteen. Ja aika lailla anarkistisesti kuitenkin mä olen opettajanakin esimerkiksi ollut sellainen, että mä olen sanonut oppilaille ihan suoraan, että minä en opeta teitä, te opetatte itseänne. Ja jopa jättänyt opettamisen kokonaan niin, että me ollaan vaan puhuttu ihmisten oppilaiden kanssa niille tärkeistä asioista. Ja kun näin on toimittu, niin ne oppilaat on palkinnut aivan ihmeellisesti. Että se miten tahansa, millä tavalla tahansa, niin se yhteys ihmisiin on. Ja runo on ollut mulle se pääasiallinen keino, mutta opettaminen myöskin. Runouden opettaminen, miten, kun sä sanoit, että sä luovuit sitten siitä varsinaisesta opettamisesta ja lähdit ikään kuin syventämään heidän ajatuksiaan keskustelemalla, joo, niin mitä se opettaminen on? Voiko runoutta opettaa? No mä luulisin, että se opettaminen on suurin piirtein sama kuin mitä itse havaitsi itsestä, että näyttää ihmisille kuinka monenlaista voi olla. Siis se, että se voisi sanoa melkein mitä tahansa. Ja mä muistan tuolla Iowassa kirjoittajaohjelmassa mä opetin ja pidin sitten yleisluennon. Ja siellä oli aika paljon ihmisiä, muun muassa Yhdysvaltojen armeijan lääkäreitä. Ja mä en tiedä miksi, mutta ne oli aivotutkijoita. Ja mä siellä sitten sanoin, että jokainen ihminen on niin ainutlaatuinen, että voi sanoa suoraan, että keskinäinen ymmärtäminen on mahdotonta, jollei ihminen ensin löydä itseään. Ja se itse taas on niin harvinainen, että yleensä me luovutaan siitä nopeammin kuin annetaan sille mitään mahdollisuutta tulla ilmastuksi. Että vaikka me tiedetään, että ihminen on yksinäinen, niin me ei ymmärretä, kuinka syvää se yksinäisyys on. Että se on ihan absoluuttinen. Ja vasta sen yksinäisyyden kautta ihminen voi löytää yhteyden toiseen. Ja siinä mä muistaakseni sitten siteerasin Dickinsonin yhtä värssyä, mikä kuuluu sillä tavalla, että olen, mitenkä se nyt meneekään, tiedän olevani yksin. Oletko sinäkin yksin? Jos olet yksin, sitten meitä on kaksi. Ihan näin yksinkertainen. Mutta jos kaksi on ensisijainen, niin silloin on ihan selvää, että tulee ero. Sellaista liittoa ei voi olla. Se on ihan mahdotonta. Tämä on mulla sitten johtanut siihen, että mä olen rakentanut aika monimutkaisenkin järjestelmä, jossa on suoraan 20 lähtökohtaa kirjoittamiselle. On se sitten tunteellinen totuus tai älyllinen totuus, aistinen totuus. Niin koitetaan rakentaa semmoinen lähtötilanne, jossa ihmiset lähtee etsimään ainutlaatuisuuttaan, tukemaan toisten ainutlaatuisuutta ja erilaisuutta. Oriveden opistolla mä muun muassa sanoin oppilaille, että kun menette iltanuotiolle ja siellä lauletaan kuorossa, niin te ette laula kuorossa. Te voitte sitten sanoa, että nyt minä laulan yksin.
mutta siihen yhteislauluun ette saa lähteä ollenkaan. Olette laulut täysin väärin. Et mä kyllä sitä siis melkein raivopäisenä vaadin tätä ainutlaatuisuutta. Ja se taas on mahdollista, se ainutlaatuisuus, ennen kaikkea positiivisten tunteiden rajulla ilmaisulla sillä tavalla, että mulla oli kerran 3 oppilasta, joista kaikista tuli tamperelaisia tunnettuja lyyrikoita, niin mä sanoin heille, että nyt seuraava tehtävä on se, että kun te menette bussiin ja näette jotain, mikä miellyttää teitä, niin menette ja sanotte sen ääneen. Ja mä muistan sen hyvinkin, sen yhden tunnetun lyyrikon, kun se tuli ja sanoi, että Risto, minä näin viehättävän tytön ja menin heti sen luokse ja sanoin, että sinä olet viehättävä. Ja se tyttö katsoi häneen ja hymyili ja minä olin viikon ajan onnellinen. Ei mitään suhdetta synny, vaan jos se on välitön ilmaisu, niin silloin sä itse alat olla olemassa. Sä oot tehnyt jotakin, sä oot päättänyt olla olemassa. Ja se, mikä sitä seuraa, niin no ensimmäiseksi siitä saa hirveästi energiaa. Ja sitten toiseksi niin on synnyttänyt itsessään yhden ainoan kunnon säkeen. Näin hänen viehättävyytensä ja tietää, mitkä siinä oli ne seikat, jotka viehätti. Ja ilmasi sen, otti vastuun siitä. Ei se... No joo, mutta sen voi sanoa, että ei voi opettaa, lyriikkaa ei voi opettaa, mutta vapautta ja totuutta voi opettaa tai harjoittaa. Ja koska ne on nyt taiteen ytimessä nämä molemmat, niin silloin voi sanoa, että taidetta voi opettaa, mutta ei sitä mikä ihmisessä syntyy, mikä ihmisen sisällä on, niin sitä ei voi tietenkään ainoastaan vaan rohkaista. Ja sitten se, mikä on hirveän tärkeää, on myöskin se, mitä Ville Wiksten opetti, tämä totuudellisuus ja suoruus ja tämmöinen. Mutta eikö hänen suoruutensa ja suorastaan nyrkkeilijän tyrmäyksensä voi myöskin vaikuttaa niin, että se on niin kuin päätepiste, minusta ei koskaan tule lyyrikkoa? Joo, mä luulen kyllä, että Wiksteni Ville oli siinä synnynnäinen opettajan lahjakkuus, että näki tämän. Että kyllähän se on, mutta paljon vaarallisempaa. Sitä mä olen pelännyt paljon opettamisessa, niin on antaa positiivista palautetta niin, että johtaa toisen tekemään hirveän työmäärään ilman mitään edellytyksiä. Puhutaan korjaavasta palautteesta ja parjaavasta kolautteesta. Kyllä, mutta siinä voisi sanoa sillä tavalla, että jos koko elämä on kiinni esimerkiksi kirjoittamisessa, niin sitten se täytyy myöskin näyttää, että se on elämänmittainen, tai siis niin kuin mä opetan päätöksentekoa oppilaille sille, että ne tajuaisi, niin se ohje on henkeni kaupalla. Et jos esimerkiksi sanoo, että mä aion lopettaa tupakoinnin, niin täytyy sanoa, että henkeni kaupalla. Et jos mä poltan, niin sitten mä teen itsemurhan. Ihan suoraan, siis kunnolla, loppuun asti. Jopa silleen, että mä muistan, kun mä lopetin tupakoinnin, niin mä sanoin seuraavana päivänä, kun joku sanoi, että lähdetään tupakalle, niin mä sanoin, että mitä? Minä en ole koskaan polttanut. Se täytyy siis bang. Ja samoin tämä kirjoittaminen ja taide,
niin mulla on hirveästi oppilaita, jotka on harrastajia, ja mä kyllä leikin niiden kanssa, mutta en mä opeta harrastajia ollenkaan. Et se ankaruus kyllä valitettavasti, niin se täytyy taiteessa olla. Tästä monet on eri mieltä, mutta silloin ollaankin siinä tilanteessa, että ne, jotka katsoo, että se harrastaminenkin on, niin silloin lähdetään sille linjalle, että runoutta voi opettaa, että voi opettaa säkeiden muodostamista ja voidaan opettaa muotoja ja runousoppia. Minä en sitä voi opettaa. Tiedän kyllä hirveästi asioita, jotka silloin tällöin täytyy ottaa esiin, mutta ei, kyllä se lähtökohta on yksinkertaisesti siinä, että taiteilijalta täytyy kysyä, oletko sinä olemassa vai et. Kyllä se ei riitä se. Osaaminen on vapauden lisäämistä, oppiminen on vapauden lisäämistä, mutta siitä täytyy koko ajan karata siitä osaamisesta eteenpäin. Et muussa tapauksessa niin tähänkin liittyy aika kiva anekdootti. Alpo Jaakolan luona olin jonkun verran ja Alpo tuli yhtenä päivänä hyvin surullisena ja sanoi mulle, että Risto, että kaikki on lopussa. Minä osaan piirtää. Ja sitten se illalla tuli taas oikein onnellisena ja sanoi, että Risto, viivani on taas alkanut elää. Ja se oli kiinnittynyt, mulla on seinällä yksi sen työ, jonka se on tehnyt kynällä, joka oli kiinnitetty semmoiseen painavaan täryporaan. Viivani on herännyt henkiin. Muutaman ensimmäisen kokoelmasi jälkeen, miten prosessi muuttui, kirjoittamisen prosessi muuttui ja miten myöskin niin kuin itse koit sen, että onko tämä minun ammattini? Muutaman kokoelman jälkeen jouduin tilanteeseen, jossa mä jouduin hankkimaan elannon vaimolle ja tyttärelle. Ja silloin mä menin tuonne Ämmänsaaren lukioon englanninkielen opettajaksi. Ja olin siellä 3 vuotta. Ja silloin oli hyvin hankalaa kirjoittaa. Ja mä luulen, että se seuraava varsinainen loikka tapahtui joskus 70-luvun puolessa välissä. Jolloin avioliitto oli jo särkynyt ja tämä vapaus palasi. Kyllä mä siinä välissäkin kirjoitin, mutta 77 mä syksyllä perustin Lahdessa semmoisen ryhmän, jonka tarkoitus... Mä laitoin Etelä-Suomen Sanomiin ilmoituksen, jossa oli tämmöinen, että haluatko tietää kaiken? Ja sitten mä ryhdyin uudestaan kirjoittamaan intohimoisesti ja voi sanoa, että silloin syntyi hyviä kirjoja. Ja sitten kävi sillä tavalla, että mä tuolla Lahden torilla löysin yhden tutun näköisen kirjan ja se oli Kävelymusiikkia pienille virtahevoille. Ja mä vilkasin sitä. Menin kukkakauppiaan luokse, ostin ruusun ja huusin kovalla äänellä, että 12 riviä. Ja menin ja ojensin sen ruusun ensimmäiselle vastaantulijalle ja keksin proosarunon, jota
Mannerin jälkeen ei kukaan oikeastaan ollut meillä tehnyt. Ja sitten syntyi hyvin nopeasti voimakkaita kirjoja, joilla mä sain sitten muun muassa varmaan tän Eino Leino-palkinnon. Ja silloin mun tieni oli aika selvä. Silloin mä lähdin opettamaan runoutta. Ja tässä näillä kahdella rattailla ajaen, opettaen ja kirjoittaen, niin mä olen saanut viettää elämääni nyt sitten ihan täysipainoisesti. Mutta se oli kyllä jännä se paluu sinne 16-vuotiaaksi. Jo jonkin verran kirjoittamista oppineena, niin tuli taas semmoinen vimma ja vapaus. Sua on pidetty leimallisesti tamperelaisena. Miten sä sinne ajauduit? No se, oikeastaan siinä oli kaksi vaikutusta. Toinen oli Orivesi, josta oli tullut mulle tämä opetuspaikka, niin se oli toinen, ja siellä sitten kohtasin nykyisen vaimoni, joka on tamperelainen. Ja tämähän nyt on itsestään selvää, että mies menee sinne, missä nainen asuu. Ei se, ainakin noin Hämeessä. Ja kyllähän Tampere on silleen aika hyvä. Mun mielestäni se on kuitenkin Suomen kirjallinen pääkaupunki. Jos ajatellaan runoilijoitakin, on huomioitava, että siellä on Lauri Viita, Eeva-Liisa Manner. Sieltä on Mirkka Rekola lähtöisin ja siellä on Aila Meriluoto ja siis varsinkin naislyriikka on siellä. Ja kyllä näitä miehiäkin on Lauri Viidan lisäksi. Siellä on hirveän hyvä olla sillä tavalla, että ihmiset tunnistaa, mutta ei tee numeroa. Et kyllä mä kerran kuulin, kun siinä kävelin jossakin Itsenäisyyden kadulla ja joku nainen sanoi mun selkäni takana, että mikä ihana päivä, mä näin runoilijan. Mutta ei siellä niinku tehdä tosiaan numeroa, että siellä voi olla ihan rauhassa. Ja ei tarvitse niinku. Kyllä, se on hienoa, jos pidetään tamperelaisena runoilijana, mutta Helsingissä on niin paljon muita aivan hirveästi kaikkea. Ei täälläkään tehdä numeroa. Se taitaa olla, mä luulisin, että se on niinku suurkaupunkien tai suurten kaupunkien piirre, niin. Että ei tehdä numeroa sillä lailla. Joo, kyllä, kyllä varmaan. Kyllä, kyllä. Mä itse pidän itseäni pikemminkin kuin mystikkona tai jonain, niin sikäli kun mä voin pitää itseäni ylimalkaan runoilijana, niin sikäli mä pidän itseäni oikeastaan humoristina ja opettajana. Mutta sitten on niin paljon sellaista, sanotaan tämä pieni käsikirja esimerkiksi, joka on niin tiukasti kirjoitettu, että en mä oikeastaan voinut sitä kirjoittaa. Se on liian iso energia, että voisi sanoa, että olisi hallinnut sitä oikeastaan ollenkaan. Samoin kuin joku lentäviä kukkia. Mutta se, minkä mä olen pikkuhiljaa oppinut, on joku tämmöinen tuolta meidän pihalta Tampereelta. Poika heittää lumipalloa. Poika heittää lumipalloa ja suostuu tarkoittamaan siihen, mihin osuu. Ja siis osuu aina siihen, mihin tarkoittaa. Isä, katso, kun minä heitän vähän. Ja isä sanoo, yritä ja osu tähän.
poika valittaa, on epäreilua etukäteen määrätä, mihin aikoo tähdätä. Isä tähtäilee kauan, mutta osuu äitiin, joka kulkee ohi. Ja oppimaton sanoo, anteeksi kultaseni, se ei ollut tarkoitukseni. Ja siinäpä poika kysyy, isä, kuinka vahinko voi osua noin tarkasti ja miten vahingolle voi antaa anteeksi? Se, ajatelkaapa sitä iloa, mikä sillä pojalla on. Ja tämä on just runoilijan ihanuus, että heittää ja aina osuu. Heittää vapaasti ja iloisesti ja täydellä voimalla ja aina osuu. Syntyvätkö sinun runosi helposti, eli ovatko ne ikään kuin Katri Valan tätä uusinta elämäkertaa, Minna Maijasen on nyt lukenut, ja siinähän Vala ikään kuin häneltä tulee ne runot, ikään kuin ne tulisi valmiina, ja hän ei pysty työstämään eikä missään nimessä muuttamaan niitä sitten, kun ovat paperilla. Joo, kyllä tämä on vähän semmoinen, sanotaan, että se proosarunojärjestelmä, jota mä kirjoitin silloin 80-luvun taitteessa ja siinä, niin se oli niin uusi se muoto ja niin selvä ja niin varma, kun mä huusin sen 12 riviä, joka nyt ei ollut ihan tarkka kuitenkaan, mutta niin se oli niinku semmoinen astia, jonka kanssa menee marjaan. Ja sen kun tulee täyteen, niin se on sillä selvä. Että se, jos se muoto on niin elävä ja niin fleksi ja tuore ja terve, niin silloin ei ole mitään ongelmia. Mutta monesti on taas se, että sitten se, sanotaan tämä hengitys, mitä tuossa alussa mainittiin, niin sen löytyminen on semmoinen, että se tulee vasta siinä lähilukuvaiheessa kunnolla esille, että sieltä karsiutuu semmoista. Mä luulen, että aika paljon on kiinni myöskin siitä, että olet sä aistinen, tunteellinen tai älyllinen runoilija. Älyllisellä runoilijalla on se paha piirre, että se usein unohtaa, että se on älyllinen ja pyrkii olemaan älyllinen. Ja tämä pyrkimys tekee siitä prosessista sitten sen työlään, että sieltä täytyy purkaa ne viisaudet, koska se viisaus on luonnollista, niin eihän sitä sinne tarvitse. Se on vähän niin kuin kaunis silmäinen ihminen maalaisi silmänsä rumiksi. Että se mutta minkälainen tilanne tässä nyt sitten on? Niin, mites toi pieni käsikirja? Lukisit sä sieltä jotakin? Se on ilmeisesti ollut semmoinen sulle merkittävä omasta tuotannosta. Olenko ymmärtänyt oikein? Joo, tää on aika jännä kirja sillä tavalla, että mä tein valtavan työn määrittääkseni oppilaitteni erilaisia kykyjä ja rakentelin sellaista järjestelmää, jossa oli tunteen ja älyn sekoituksia ja älyn ja tunteen ja aistien ja tunteen ja tunteen ja aistin ja niin edelleen. Ja siitä mä tein varmaan 200-300 sivusen ja sitten kustantaja sanoi, että ei siitä tule mitään, että ei tällaista kukaan selviä. Sitten mä ilmeisesti siinä vaiheessa oli jo kypsynyt niin tiukaksi nämä ohjeet, elämisen ohjeet ja muut, että mä saatoin tehdä tämän hyvin nopeasti. Ja täältä nyt voi lukea melkein mistä tahansa, ja tämä on aika järkyttävän tiukkaa. Täältä voi ottaa melkein mistä vaan. Mielikuvitus tekee sen, mikä on. Mutta jos meillä ei ole työtä, meidän mielikuvituksemme tekee sen, mitä mielii.
Aistien nukkuminen synnyttää hirviöitä, mielikuvitus, pelon ja moraalin laiskuudessa. Ai että aineen katoava valo ottaisi meidät orjakseen ja panisi meidät tosiksi ja työnalaisiksi. Mielikuvituksen tehtävä on palauttaa tila ja paikka siihen, missä se on. Tai joku tämmöinen nälkäinen ei kuvittele, hänen nälkänsä kuvittelee, eikä nälkä kuvittele jotakin olematonta, vaan sen, mikä ravitsee. Intohimo rikkoi nuoren miehen mielen. Hän ei voinut siltä syödä, ei juoda, ei nukkua. Voin rakastetun kasvojen suloinen piina. Hevonen, jota ruoska piiskaa. Poikkeako tämä nimenomaan tässä aforistisuudessaan sun muusta tuotannosta? Sillä tavalla, että mä kyllä 80-luvun loppupuolella varsinkin niin keräsin niistä runoista irti älyllisiä huomautuksia, laitoin kirjojen loppuun tämmöisiä ajatelmia ja muita. Mutta tämä siis kokonaisena hahmona ja rakenteena niin on ainutlaatuinen. Kyllä mun tuotannossa. Ja oikeastaan vaan niin kuin semmoinen, jonka kanssa mä olen todella tehnyt rankasti etukäteen töitä ja sitten kirjoittanut villisti ja raisusti. Että kyllähän tämä on aika tärkeä kirja mun tuotannossa. Niin se ilmestyi vuonna 1993 ja sitten seuraavana vuonna tuli tämä Eino Leino-palkinto. Voiko nämä kytkeä vai oliko Eino Leino-palkinto nimenomaan tämmöinen koko, siis miten sitä sanotaan, siis elämäntyöpalkinto jollain lailla? Mä luulen, että toi pieni käsikirja, muistan, että SKS:ssä, mut kutsuttiin SKS:ään ja siellä sitten ne puhui tästä pienestä käsikirjasta, että se halutaan moneen paikkaan Euroopassa. Mä luulen, että se tavallaan niin kuin nosti näkyviin sen, mitä mä teen selkeimmin, hyvin selkeästi. Ja musta tuntuu, että se myöskin tyydytti mun älyni, rauhoitti sen. Ja sen jälkeen mä olenkin tehnyt vaan enemmänkin proosaa. Että mulla on sen jälkeen ainakin 2 romaania tullut. Niin, kerro niistä. Millä lailla se työ poikkeaa runojen kirjoittamisesta? No, musta tuntuu, että siinä on nyt tehty Suomessa semmoinen vähän niin kuin virhe. Että se, mitä käsitettiin Aleksis Kiven romaaniksi, eihän se mikään romaani ole. Se on näytelmä, se on runokokoelma ja sitten siellä on erilaisia episodeja ihmisten elämästä. Niin mä pidän kyllä tätä mulle mahdollisena ja jopa suuremmoisena ratkaisuna. Et mulla on metsän mies, jota muutama mun kriitikkoni pitää mun pääteoksena, joka on täynnä runoa, proosaa ja jopa pitkiä keskusteluja. Ja itse nautin ehkä eniten semmoisesta kuin puutarhajuhlat piispan vanhassa huvilassa, joka taas on jossakin määrin oma elämän kerrallinen. Mutta tämä metsän mies, niin se on semmoinen jopa vähän haaveellinen, utopistinen. Eli jos ajatellaan näitä ensimmäisiä, sitten tämä pieni käsikirja, romaanit. Eikä viimeisin on vuodelta 2021. Joo. No, mä luulen, että se varsinainen ero on muodollinen. Eli toin sanoen, niin kuin tämä proosa viehättää mua sen takia, että
että se on, siinä saa semmoisen niin kuin selvemmän juonen siihen, mikä runokokoelmassa on aika vaikea rakentaa. Mä muistan, kun mä tein semmoisen kuin, odotas nyt mikä sen nimi nyt onkaan, Narkissos talvella, semmoisen kirjan, niin se oli ensimmäinen, joka mulla oli selvästi ehyt kirja. Ja se on myöskin ainoa kokonaan englanniksi käännetty suomalainen runokirja. Koska se oli niin ehyt ja tiedätkö, semmoinen kokonaisuus, ettei mitään irrallisia, no tietysti ne kaikki on irrallisia runoja, mutta ne muodostaa semmoisen ihan selvän. Temaattisen kokonaisuuden. Niin, ja muodollisen ja rakenteellisen ja se viehättää mua. Siis se viehättää mua ihan yhtä paljon kuin klassinen musiikki. Et muistan itkeneeni ihan uudesta, kun mä kuuntelin jotain Beethovenin 3. sinfoniaa ensimmäisen kerran, niin mä näin niitä rakenteita. Ja ne rakenteet viehättää mua hirveästi nyt. Mä mielessäni rakentelen tätä mun seuraavaa kirjaa. Ja nyt kun mä luin näitä, niin mä huomaan, että herranen aika, mulla on se hurja energia on kadonnut. Niin nyt täytyy kirjoittaa rauhallisemmin ja proosamaisemmin. Sulla on työn alla taas yksi teos. Onko Käpylä päässyt vaikuttamaan siihen? No ainakin nämä metsät on jo vaikuttanut. Musta on järkyttävä huomata, että mä en ole nähnyt vapaita erämaametsiä missään muualla Suomessa kuin Käpylässä. Eikö se ole hassua? Ihan tuossa nurkan takana on metsä, joka on ollut rauhassa. Sen takia täällä viihtyy myöskin erilaiset eläimet, runsas linnusto. Niin ja hienot ihmiset ilmeisesti. Käpylä kiittää kovasti Risto Ahtia. Tässä on Käpylä-kassi ja siellä saattaa olla jotain sisällä. Okay. No niin. Kiitos. Kiitos kovasti. No.